Moi, mitä kuuluu? Tervetuloa takaisin. Tämä on mun päivittäinen loosesarja. Minä olen Kafil, minä asun Dubaissa. Tänään on 25. päivä. Tänään loose on suon illallista, which means I'm having dinner. Of course, these are small sentences and this is very useful. So I'm just trying to memorize every day one sentence and try to learn. And I'm sure it's gonna help me. Just what I need, your support. Please keep supporting me. Siinä kaikki tältä päivältä. See you tomorrow. Nähdään huomenna. Moi moi.